No niin, tervetuloa taas Saxlinghamiin ja kuten kuvista näkyy, niin täällä paalataan ja tota, tota, sitten tuossa viereisellä pellolla niin on toi renki kävi puimassa ton rypsin. Se on nyt tuolla näkyy puimuri jo. Se on valmiina siellä ja siellä on jonkun verran nyt rypsiä. Yksi kuormallinen on tuolla siilossa jo ja vähän toista kuormaa tuossa oottamassa, että viedään siiloon rypsit ja sitten siellä olisi vielä se ohrapelto olisi vielä puitavana ja siitäkin tulee sitten olkea. Tästä on nyt tullut 30 paalia, kohta 32 paalia ilmeisesti näitä olkia, vai 31. No kuitenkin jonkun verran on siis tullut ja tulee kyllä, ei meillä ainakaan oljesta se ei jää kiinni tää tämän firman eläintä tai lähinnä eläinten kuivikkeet ja mahdolliset ruuat, niin olkea riittää kyllä niihin. Siitä ei jää kiinni missään vaiheessa. Se on 31 paalia. Sieltä tuli se yksi paali ilman paria. Mä huomasin semmosen, että kun sä lähet niinku pelistä pois, niin sun kannattaa huolehtia, että toi paalain niinku on kunnolla sammunut. Juulla se taisi jäädä kiireessä päälle. Niin sitten kun tuut uudestaan takaisin peliin, niin se alkaa vähän niinku käärimään olkipaalia vielä, mutta eihän se, ja sit se jumittaa sen yhden paalin sinne, että se ei tavallaan se ei anna tiputtaa sitä pois, niin siinä mielessä kannattaa huolehtia ainakin tässä Massive Fergusonin paalaimessa ja sitten siinä Fentin samanlaisessa, niin jotenkin näissä paalaimissa on huomannut, että se tulee niinku aika usein se, että sitten kun lopettaa pelaamisen, niin kannattaa huomioida, että siellä ei ole paalia kyydissä tai sitten etenkä tossa perässä, tossa kääriässä ei ole mitään paalia, niin ei vedä sitten niin pahasti jumiin. Mun piti resetoida tonne kaupalle se. Ei ollut mitään muuta mahdollisuutta saada sitä toimimaan, niin sitten oli pakko tehdä vähän sellaista. Sitten nää on sitten helppo tuolla telehantaa kurottajalla napsia sitten tuohon kärryn kyytiin. Mutta kyllähän näissäkin nyt jokunen hetki menee ennen kuin nää saadaan tätä pellolta pois. Mikä olisi akuutimpaa, niin meidän pitäisi lähteä tekemään ehdottomasti eläimille ruokaa, rehua etenkin ja sitten heinää. Et se rehu olisi varmaan se, mikä pitäisi ekana tehdä, että me saataisiin jonkun verran rehua tehtyä tuolta ja sitten heinää siihen päälle. Ja minä vähän kattelin noita peltojen kokoja, niin täällä on 1,2. Mennään ihan tonne. Mennään maa. Elikkä tää on 1,2 hehtaarin pelto. 1,54 eli 2,76 ja toi on 2,77. Aika niinku samankokoisia silleen, että tavallaan me voitais tehdä heinää kahdesta pellosta ja sitten rehua tosta yhdestä pellosta. Se olisi melkein samaa. Me kuitenkin tarvitaan molempia, koska meillä on lampaita, jotka tarvii heinää ja sitten noin.
lehmät, mitkä tarvii taas sitten heinää sekä rehua, niin siihen nähen pitäisi tehdä molempia. Varmaan siitä isommasta pellosta tehdään sitten rehua ja niistä kahdesta pienemmästä sitten heinää, niin mä luulen, että se voisi olla sellainen hyvä homma sitten jatkaa tästä. Ja sittenhän me päästään sen ohran puintiin päästään. Ja sitten voidaan ruveta niinku muokkaamaan näitä peltoja taas ensi kautta silmällä pitäen. Ja tässä muuten katsoo koko ajan väärä nappu. Istutuskausi on poppeli, rypsi, ruoho. Ensi kuussa saa kylvää vehnää, ohraa ja kauraa. Ja sitten noin muut onkin sitten tuolla maaliskuussa tai huhtikuussa noin porkkanat, punajuuret, sokerijuurikaskin on maaliskuussa. Mut no joo, no katsotaan sitä sitten, että me tarvittais nimittäin ainakin sokerijuurikasta tai perunaa tarvittais noille meidän mahdollisille sijoille sitten, jos me nyt jossain vaiheessa niitä saadaan. Kyllä mulla on vahva luotto siihen, että saadaan, mutta millä aikajänteellä, niin se on sitten vähän toinen juttu. Mutta mä jatkan tämän paalaamista ja nähdään kohta sitten, kun lähdetään tonne niittohommiin. Niin samalla sitten voidaan katsoa, että kuinka monta paalia tästä pellosta tuli, mutta kyllä tästä melkoinen määrä tulee. Nyt on 35 paalia tullut ja kyllä tässä vielä 15 tulee ehkä. Tulisiko 50 olkipaalia? Se on aika kova määrä olkipaalia, mutta ei ehkä no en tiedä. Niitä on kuitenkin 36 jo niin. Mut joo, nähdään ihan hetken kuluttua sitten, kun lähdetään niittohommiin joen varteen. No niin, nyt on paalit paalattu. Olkipaalit, siis se tuli 43 paalia ja tosiaan aika hillittömän hyvä määrä. Ajatellen, että on 7,500 litran paaleja, niin mä en edes jaksa nyt laskea, että kuinka monta 1000 litraa siitä tuli, mutta kyllä siitä 500 000 litraa varmaan tuli olkeen aika liki. Mutta puimuri haettiin tänne ja voitais nää on niin likaisia nämä meidän laitteet, että pitäis meidän varmaan vähän pikkasen pestennä. Eihän tällaisilla kehtaa niinku ajella tuolla kylillä. Laitetaan vähän puhtaammaksi välineet ja paalaajentaa pikkasen. Silloin vielä käyttöön. Ja huomasin just, että se ohrapelto, sen voi puida myös vasta niinku huomenna. Ja me ei päästäkään. Meidän pitää siirtää toi traktori pois tieltä ennen kuin päästään pesemään toi puimuri. Pistetään tää tähän, koska me tätä tarvitaan kohta. Niin
Se voi siinä auringonpaisteessa sitten kuivua. Ja joo, voitais ottaa nyt tohon niittohommiin, niin ajetaan pikkasen lähemmäksi tätä. Kokeillaan pikkasen peruuttaa, jos meikäläinen osais yhtään tällaista. Sehän meni suht hyvin. Pessää puimuri ja leikkuupöydät ja kaikki. Ne on entistä ehomman näköisiä sitten. Vaikka tässä kyllä niitä ajotunteja on ihan hulvattomasti, mutta hyvin se noinkin pari peltoa niin jo sinnitellyt menemään. Ajetaan tää tuonne meidän varastoon sitten tai oikeastaan jätetään se pihalle, kun me sitä kuitenkin huomenna tarvitaan taas, niin pistetään se missäköhän on. Tai sit mä ajan tän tonne katokseen, kun sinne on niin helppo tästä nykästä, niin. Noin. Se on siellä, se saa olla siellä huomiseen ja otetaan toi meidän isompi massikka tosta. Ulkoilutetaan sitäkin vähän, kun suurin osa hommista on tehty nyt tuolla pikkumassikalla, niin otetaan tää ja lähdetään sitten otetaan niittokoneet tuolta ja näköjään sinne on jäänyt toi pöyhin tuonne vähän niinku eteen. Otetaan se pöyhin tosta tonne sivuun. Käydään ensin vetämässä se rehu pelto ensin ja sitten noin heinäpellot sen jälkeen. Saadaan sitten nopeammin se rehupaalit sitten tekeytymään, niin saadaan pikkasen nopeammin sitten meidän lehmille sitten ruokaa, niin eivät sitten kuole nälkään ja saadaan myös sitä heinääkin sitten syötettyä niille. Ja toi roskakasa tai kun toi roskalava pitäisi tuosta siirtää pois, kun se vähän blokkaa tuo meidän tuohon yhteen katokseen pääsy, mutta ehkä se siitä jonain kauniina päivänä lähtee. Et rojua muutenkin täällä niin maa julmetusti, että tässä on kyllä melkoisia pomppuja muutama tässä tiellä. Niin kuin esimerkiksi tossa noin. Siinä saattaisi lähteä meikäläinen lentoon, jos päästelis niinku oikein kunnolla tulemaan. Otetaan toi viimeinen pelto tuolta ensin ja sitten niitetään noin 2 muuta sen jälkeen. Saas nähdä kuinka paljon tästä tulee sitten noita rehupaaleja, mutta
pistetään toi kääntymään, pistetään sillä välillä portit kiinni, niin on sitten helpompi sitten niittää tuosta, kun tullaan takaisinpäin ja etuleikkuri päälle ja takaleikkuri päälle ja ei muuta kuin aletaan tekemään ensimmäisiä rehuja sitten Saxlinghamissa meidän lehmille ja kohta sitten saa nuo heinätkin kyytiin noissa viereisissä pelloissa. Tehdään nyt ensin nämä rehut, kun meidän me eläimet kuitenkin eniten vaatii just sitä lehmät, sitä rehua. Ja sit se ehti tosiaan tekeytyä ne paalit. Ehkä huomen illalla jo. En tiedä ehtiikö huomiseksi illaksi. Sitten jos niille ei ole rehua, ei saada sitä käymään tarpeeksi nopeasti, niin sitten meidän pitää varmaan antaa niille sitten heinää vielä yhdeksi yöksi, mutta sen näkee sitten huomen illalla. Kyllä se alkaa meikäläistäkin väsyttää, kun tässä on painettu pitkää päivää ja on puitu peltoja ja on paalattu niin perusteellisesti ja kohta paalastaan lisää perusteellisesti ja noin. Kohta on ensimmäinen rundi veetty ja kyllä oikein on mukavan oloinen pelto. Ei ole mikään maailman pienin. Että kyllä tästä sievonen määrä paaleja tulee kyllä. Siinä saa meikäläinen sitten kurottajalla nostella niitä paalikärryn kyytiin yhden jos toisenkin kerran. Se on sitten sen ajan murhe. Ja se on oikeasti aika rentouttavaa puuhaa se niitten paalien nostelu ja kasaaminen sitten kärryn kyytiin tai varastoon tai jotain. Vähän tulee oksat tielle, kun täältä yläperspektiivistä katellaan. Komian näköistä on muuten tuo maisema tuossa, kun on noin joet ja pellot tolleen hienosti ja sitten on tuo vähän tollasta vähän niinku lampimaista poukamaa tossa joessa ja sen semmoista, mutta jotenkin tästä kartasta tulee sellainen niinku ihan mielettömän hyvä. Mun mielestä tää on ehkä niinku 25 paras kartta. Mä oon ihan sitä mieltä, että on tää ihan jäätävän hieno. Ja toivottavasti työkin tykkäätte tästä kartasta ja ehkä tästä niinku meikäläisen tavasta nyt pelata tätä. Tämähän lähti kuitenkin suhteellisen isolla liikkeelle, mut en tiedä. Toiset tykkää lähteä sellaista niinku start from scratch, mut se ei ehkä oo meikäläisen juttu se. Noin.
joo, pitäisköhän minun tehdä kuitenkin sille, että kun näillä rehuilla on niin kova kiire, niin pitäisikö minun tehdä nää silleen, leikata tää pelto ensin tai niittää ja sitten sen jälkeen niin tulla karhottaa ja paalaamaan tää ja sitten vasta rupeat sitten heinäpeltojen kimppuun. Noin. Oi. Mut joo, minä jatkan tätä niittoa ja me nähdään sitten teidän kanssa, kun on luultavasti ehkä paalataan tai karhotetaan. Niin. Noin. No niin, tervetuloa taas takaisin ja nyt ollaan paalaamassa näitä rehupaaleja jo. Ja tossa viereisellä pellolla niin siellä on renki sitten niittämässä sitä peltoa jo, että tehdään tästä isoimmasta pellosta näitä rehupaaleja ja sitten niistä pienemmistä sitten niitä heinäpaaleja. Ja tässä on nyt, onko meillä nyt tullut 6 paalia? 7 tulee tuolta, mutta tää vähän katsoa, että mihin näitä tiputtaa, ettei tohon niinku karhon kohdalle. Pitäisikö meinaa ajaa tonne vähän reunempaa? Tohon. Ettei nyt ihan tonne posikkoon niitä työnnetä. Käärästää toi toinen tohon viereen, niin sit on tosiaan paljon helpompi sitten nostella kyytiin. Te näette varmaan sitten seuraavassa jaksossa hyvin pitkälti sitä, että kun näitä nostellaan, niin ei tuu siitä joka jaksossa pelkästään tätä paalia tai paalaamista ja sen semmoista, niin voi olla, että seuraavassa jaksossa on sitten paalin nostelemista kärryyn, mut joo, tää on mennyt oikeesti aika kivasti. Traktorithan täällä tuntuu likaantuvan, tääkin vasta pesti ja nyt tätä taas pitäis pestä. Ja mitenköhän sillä menee sillä meidän rengillä siellä? Se on siellä ilmeisesti tehnyt hommat, mutta no kahtotaan jossain vaiheessa, mikä siellä on tilanne. Oho. Ei, siellä se ajaa puksuttaa vieläkin tuolla taustalla näkyy. Mie jo ajattelin, että onko se ajanut jonne jokeen, kun ei näkynyt koko kartassa ukkoa, mutta ei sitä kyllä näy vieläkään. Mutta siellä se töitä painaa niska limassa, vaikka ei ois niskaa, mikä ois limassa. Sellaista. Mutta joo. Tosiaan mie sen ohrapellon mie puin sitten huomen aamulla tai jossain vaiheessa huomista ja huomenna sitten nostellaan nämä paalit tätä pelloa. Siinäkin voi muuten vierähtää jokunen tovi, kun näitä on kuitenkin aikaa paljon on paalia, nimittäin huomenna sitten, kun tähän lyvää vielä nämä rehupaalit.
näitä on nyt tullut. Ei kun niin, näitä on muuten vasta 8 on nyt, kun joo. Tuolta tuli yksi olokipaali tuli. Ei kun mehän nollat, niin justiis. Joo. Olkipaali tulemisen jälkeen nollattiin paalilaskuri. Nyt on 8 paalia, rehupaalia tullut, että onhan siinäkin ruoka aika hyvin, että nämä kuitenkin 5,5 tonnin paaleja, niin siinä on jo 44 000 litraa on jo ruokaa. Ne on pakko kyllä sanoa sen, pääs mutittaa korvaa niin saakutisti. Niin on kyllä pakko sanoa, että on tää kyllä komia kartta. Jotenkin niin kuin tässä silmä lepää. Tässä on niin kuin paljon tällaisia hienoja yksityiskohtia. Et ei ollut kyllä ollenkaan huono, että tätä ootteli niinkin kauan. Kiltisti ootteli, en käynyt mitään huutelemasta missä on. Niin se kuuluu ollakin, että antaa noiden modaajien tehdä hommansa ja myö vaan sitten ootella, että koska päässään pelaamaan mitäkin karttaa. Toivottavasti tässä nyt ihan heti ei tule mitään vimpan päälle karttaa. Ja meinasin vähän semmoista, että meinaa äänikin lähteä jo. Meinasin tässä on yksi live-striimi alla ja nyt me annetaan, tää on kuitenkin kello 2 yöllä, kun tätä nauhoitellaan ja niin semmoista, että meinasin tehdä silleen, että kun tulee se DLC-kartta tulee sitten parin viikon päästä, niin reilu parin viikon, niin että minä olisin jatkanut kuitenkin tässä Saxlinhamissa sitten tätä, mitä minä nyt teen, ja sitten olisin siitä DLC-kartasta, niin minä olisin vaan striimannut siitä sitten joku päivä viikossa, että saatais siitäkin sitten jonkunlaista näkymättä, minkälaiset Sciencein tekemä brittikartta on, niin kuten tunnettua, minä tykkään eniten brittikartoista, sellaisesta kaikkein paras olisi semmonen, missä olisi paljon pieniä peltoja ja se olisi kyllä ihan mieletön, mutta on tääkin kyllä komea, vaikka tässä on vähän isoja peltoja, mutta tää on pakko tehdä sellaisella isoilla koneilla, koska muuten tässä minulle ei ainakaan kestäisi kasetti niin kuin vääntää näitä pienillä vehkeillä sitten näitä julmetun kokoisia peltoja, niin tää on tällainen keskikokoinen traktori. Tää ja sitten tuo meidän isompi, no onhan se iso, mutta ei se nyt mikään niinku jättimäismäinen oo. Et sen puoleen niinku mennään tällaisilla vähän sopivan kokoisilla vehkeillä. Noin. Nyt on 10 paalia tullut. Paljos meillä on kaikkinensa tullut, mites me päässään? Tilastot. 54 paalia on nyt tullut. Tästä tulee vielä jokunen kyllä. On tässä vielä vähän paalattavaa. Jos tästä vaikka 25 rehupaalia tuli, niin se olisi aika kova jo. En tiedä riittääkö ihan 25, mutta ainakin 20. Se olisi kuitenkin sitten jo 110 000 litraa rehua, niin se olisi aika aika hyvä määrä. Ei meillä niin älyttömästi niitä lehmiäkään oo, että tarviks sitä rehua. No, mutta ainahan se voi tietysti myyä sen
näistä saa niinku pikkasen yli tonnin sais. 1100 € sais per paali varmaan kun näitä möis, mut katsotaan jos niitä rupee tulee enemmän kuin mitä me tarvitaan, niin sittenhän me ruvetaan niitä myymään jonnein. Mut nyt ainakin näillä näkymin niin vetään nää vaan eläinten ruuaksi ja katsotaan sitten, että kuinka paljon, miten toi eläinten ruokapolitiikka tässä sitten menee. Ei meillä nyt niitä lehmiä niin älyttömästi vielä oo, mutta ehkä niitä siunaantuu siellä lisää sitten jossain vaiheessa. Tai näin minä ainakin uskosi. Ja toivon, kun kuitenkin peli kehittyy, saadaan vähän ehkä jossain vaiheessa jotain kontrakteja tehtyä niin, tai toimeksiantoja, niin sittenhän me voitaisiin ehkä niillä rahoilla niin harkita jo sitten, niin kuin, että ostettaisiin lisää lehmiä. Mutta se on vielä kaukainen juttu. Tässä on niin paljon näitä omia hommia, että ennen kuin nämä saadaan tehtyä, niin se on syksy sitten jo pitkällä. Mut joo, on tää minä tykkään paalaaminen jotenkin terapeuttista. Terapeuttista hommaa, että tässä niinku jotenkin tätä on vaan kiva tehdä tätä paalaamista. Vaikka tää onkin vähän tällaista niinku, vaan niinku ajamista ympäri, vähän päämäärättömästi, mut kyllä, joo, en tiedä. Joku siinä vaan on semmonen kamalan likainen on taas traktori, mutta taas joutuu pesemään, kun päässään tuonne tilalle. Ja muuten tossa on toi karhot ja pöyhin on tossa portin pielessä, niin minä toin ne mukana tänne, kun tarvitaan kuitenkin sit kohta pöyhintä tuolla toisella pellolla. Tuli taas paalit ulos. Kun tää sitten seuraavaa sit on 14 paalia. 20! Se siitä saattaa tulla. Minusta tuntuu, että me tehdään nyt nämä paalit tässä, niinku, tässä jaksossa ja sitten seuraava jakso ennen, niin sitten saatatte nähdä vähän sellaisia pieniä pätkiä sitten siitä heinän paalaamisesta ja pöyhimisestä sun muusta ja sitten eiköhän myös sitten aleta keräilemään noita paaleja näiltä pelloilta seuraavan jakson alussa. Mä veikkaan, että näitä on muuten melkoinen määrä. Et nyt mennään 58 paalia on nyt tullut kaikkinensa ulos. Ja se pitäisi tulla tuohon nyt nätisti viereen, kun toi on tuo stoppari tossa, niin se kääntää sen. Vähän se työntää sen. Enkä minä ole muuten edes kattonut yhtään, että kuinka paljon siihen meidän paalikärryyn mahtuu näitä paaleja. Sekin on vielä arvotus. Mutta minä vähän mietin sellaista, että kun meillä on se paalivarasto siellä, että josko minä sitä sitten ottaskaan käyttöön, että siellä navetan luona muutama hyvä paikka, mihin saisi näitä paaleja sitten kasattua. Ja oishan se siistin näköistä, kun ne olisi siellä katoksessa sitten
niinku ominen, eikä missään niinku sellaisessa epärealistisessa paalivarastossa, niin pitääkin miettiä, että jos kävis myymässä sen paalivarasto siitä lammasaitauksen nurkalta pois ja joo, minä veikkaan, että se näyttäisi paljon siistimältä tuo tila sitten, kun siellä olisi niinku selkeästi paaleja. Nämä rehupaalithan pystyisi pistämään vaikka mihin ulkoilmaan sinne, tai ihan vaikka laittaa siihen laakasiiloon nää siihen vähän pinoihin, mut heinät pitää laittaa kyllä ja oljet johonkin katokseen alle. Täällähän, mitä minä katoin, niin oli kello 20 alkaa vesisade. Niin minulla on toive, että minä olisin seuraavassa jaksossa oltaisiin sit jo siellä illassa ja nämä olisi niinku kaikki paalattu ja pistetään vaan paalit kärryille ja sitten saatais ne laittaa vähän sieltä sateelta suojaan niin sanotusti. Niin se ois kyllä aika kova. Nyt tullaan 16 paalia. Kyllä tästä helposti tulee se 18, ei kun 20. Tää on seuraavat on jo niinku 18. No, muuta. Ehkä 1-2 yli 20. Ei siitä kyllä paljon yli tuu, jos tulee edes. Tietysti tuollahan se oli se yksi olkipaali, mikä vähän söi tätä meidän paalimäärää tästä, mutta tätä pitäisi saada jostain joku hyvä kuva, missä niinku näkyy tää meidän kauniit maisemat, missä saadaan paalata. Tossa on kyllä hyvä kuva. No niin, nyt on kuva otettu ja siitä varmaan tulee sitten toi pikkukuva siihen videon sitä sai oikein nätti kuva. Ainoa mikä puuttu, niin olisi ollut toi paali, jos pitänyt olla tuolla perässä, mutta se olisi näyttänyt paremmalta, mutta nyt tuli mitä tuli. Sitten otetaan tää siitä. Nyt se on varmaan paali numero 9. Vai voiko olla? En mieti. Ja sano enää yhtään mitään. Toi paalilaskurikin meni piiloon, kun piti ottaa se tuosta pikkukuvaneesta vähän niinku pois, niin noin. Ei oo enää paljon. Tulisiko tästä vielä pari paalia? Siis yksi tämän lisäksi, mikä tästä niinku... Sieltä ainakaan kauhean. Ei sieltä voi tulla. Tästä lopusta tulee tää yksi täyteen. No ei ihan. 20 litraa siihen vielä, niin... Tosta yksi tulee ainakin, mutta ei siitä kahta, siitä ei tuu. Kärrästääs tää tuohon viereen vielä ja sitten tää on vähän ollut tällainen niin sanottu paalausjakso ja saadaan
rehut tekeytymään. Pääsee sitten mä luulen, että tästä tulee vielä marraskuussa. Niitetään tää vielä kerran nää kaikki pellot, niin saadaan sitten vähintäänkin toinen mokoma vielä näistä pelloista tavaraa ulos. No, viimeiset pari karhoa siitä vielä ja tämän päivän, tai siis tämän jakson viimeinen paali tulee siinä ulos ja sitten otetaan nämä loputkin tästä. Voi olla, että tästä tulee sitten heinäpaaliksi menee nää jo, kun lähdetään tonne heinään, kun tässä on niin vähän tätä noin. No joo. Se oli semmonen pelto. Pistetään koneet kasaa. Nyt niin on helpompi sitten lähteä jatkamaan sitten seuraavassa jaksossa taas, kun päässään sitten paalaamaan sitten niitä heinää, niin se on sellaista hommaa sit se, mut rehut on paalattu. Katsotaas vielä kuinka paljon tuli. 63. No nyt se... Mitä jos tekee tälleen? Paljon niitä tuli. 19. Ei tullut 20, mut 19. Mut se on hyvä määrä sekin. Sillä eletään jo pitkälle sitten noiden lehmien kanssa, mutta joo. Mut minä jatkan täällä vähän heinäntekoa ja nähdään myös sitten seuraavassa jaksossa sitten. Että tilaa kanava ja muista muista painaa sitä kellon kuvaa siinä, niin näet sitten aina kun tulee uusi jakso tai koska on live-striimi missäkin ja kenen kanssa ja joo. Mut nähdään myös sitten seuraavassa jaksossa ja pärjälkää työ siellä, niin minä pärjään täällä. Mutta joo, se on morjesta. PlayStation